Morjens! Vilhon videotarkastamo on tänne Videospacein toimitukseen. Saapuikin sitten tuolta Tervolasta taas vähän pakettia. Ja tässä jaksossa sitten vähän tarkastellaan, että mitähän täällä paketissa oikein on. Ja vähän muuta päälle. Ihan ensimmäisenä sitten Tervolan Mike heitti sieltä tämmöisen YouTube Shieldi päälle, eli tämmönen elokuva kuin Keltainen Emmanuelle, eli tän ostin sitten huudon kautta sieltä huusin Tervolan kundilta tämän filmin, koska no, tässä nyt on innostunut katselemaan näitä tämmösiä Emmanuelle-filmejä. Laura Gemserin innoittamana sitten ostin tämän Keltaisen Emmanuelle. Itse mä luulin ensin, että tää on siis Laura Gemser-elokuva, mutta tää onkin sitten joku ihan toinen Emmanuelle. Eli siis, Emmanuelle itsessään, Black Emmanuelle, on klooni siis tosta tunnetusta Emmanuelle-elokuvasarjasta sitten. Mutta se oli niin suosittu, tämä Emmanuelle ja Emmanuelle, että tämä sitten sikisi vielä kloonin klooni, eli tämmöinen kuin Keltainen Emmanuelle. Mutta mä en tiedä, onko tässä useampia elokuvia tästä keltaisesta Emmanuellesta, mutta sen mä tiedän, että mitä tässä lukee. Itämäisten seksi-eltojen aistien maailma, ensi kertaa videona. Nuoren naisen huumaaman eroottiset seikkailut paheiden pääkaupungissa Hong Kongissa, jossa hän hylkää kaikki estonsa ja antautuu orgasmien valtaan. Joo, en ole nähnyt tätä elokuvaa ja en nyt tätä varten tarkastanut sitä, että niin kuin minkälainen elokuvan laatu on, mutta siis oikein hyvä, tai siis tarkoitan elokuvan niin kuin hyvyys. Mutta siis sen mä tarkastin, että tää oli oikein hyvä laatuinen tää VHS. Eli täällähän on kyseessä United Filmin VHS ja tää näköjään pysyy vähän huonosti tää tarra kiinni tässä. Ja no, niinhän siinä kävi, että huuto netissä tuli vähän huutoa yhden toisen sällin kanssa siinä ja jouduin sitten 50€ maksamaan tästä elokuvasta, joka varmasti sisällöltä on pelkkää sitä itseään kyllä. Mutta nyt on meneillään tämmönen Emmanuelle kuume, niin pistetään tämä Keltainen Emmanuelle kuumeen piikkiin sitten jo. Tietääkseni tämä on leikkaamaton versio, tämä UFN, että mä en mitään toisenlaista tietoa asiasta löytänyt, joten pidetään tätä nyt leikkaamattomana versiona sitten, että aika kevyeltä filmiltä se vaikutti siinä, kun tuossa etätöitä tehdessä, niin katselin sitä sivusilmällä, kun se kaappautui siinä, niin ei mikään tiedäksä, niin kuin Sodoma ja Gomorra tai mikään Kalikulan toinen tuleminen ole tämä filmi, mutta täytyy se joskus ehkä niin kuin tylsänä iltana pyöräyttää sitten, ehkä. Sitten, mitäs lisää meillä onkaan täällä sitten paketissa? Joo, tämmönen joku elokuva. Oi, Kolmoskanava, yes. Ihmeiden aika ei ole ohi, mutta siis kun huusin tätä, niin ei ole yhtäkään kilpahuutaja. Vaikka tää on Kolmoskanava ja vaikka mä oon Kolmoskanavaa puffannut vaikka kuinka paljon Videospace-kanavalla, mutta niin tätä ei kukaan muu halunnut tässä huutaa. Eli tää taisi olla 19€ sitten tämä ammattitappaja. Mulla kyllä löytyy tästä toinenkin versio sitten. Se oli tää Star-videon versio. Heillä oli 1001 erilaista tappokeinoa, joo. Niin, tää oli ennestään, ja vaikka tää on ennestään ollut vuosikaudet hyllyssä, niin en kyllä ole katsonut tätä elokuvaa. Tietääkseni leikkaamaton versio kyseessä, en löytänyt mitään tietoa, että olisi leikattu kyllä. Ja jälleen kerran sivusilmällä, kun tätä katselin, niin ei tää nyt kauhean vauhdikkaalta näytä. Vaikka tässä lukee näin, että kovaotteinen kansainvälinen suurseikkailutappajista, joiden tehtäviä sävyttää kovat otteet ja ehdoton tunteettomuus uhrejaan kohtaan. Sure. Ammattitappajat on eräs viime aikoinen suosituimpia agenttijännäreitä muun muassa Tanskassa, johtuen juuri elokuvan räjähtävän rajusta toimintalatauksesta, joka purkautuu jatkuvana vauhtina valkokankaalla. Chuck Connors, Glenn Ford, Richard Roundtree, kaikki kovia kasvoja väkivaltaelokuvien maailmasta. Nyt ensi kertaa yhdessä tulokseen jotain ennennäkemättömän rajua. He olivat ammattitappoja, joilla oli 1001 keinoa likvidoida vastustajansa. Joo. Tämä on melkein sama takakansiteksti.
taitaa olla ihan sama takakansiteksti. Tämä on muuten ollut Star Video, Karinaisten katu 13, Lohja 10 on tässä osoite kyllä. Star Video 84 lukee tässä. Mä veikkaan, että tämä olisi, saattaa olla 86-87 tämä kolmas kanava. Ehkä jopa 88kin puolella sitten tehty, mutta niin kuin tietoa tästä ei ole. Tämä tuli semmoinen mieleen, kun mä tässä kaappailin, että tässä näyttelee tosiaan Chuck Connors ja Glenn Ford ja Henry Silva. Kaikki nämä näyttelijät esiintyivät myös seuraavan vuoden, eli 1980 vuoden elokuvassa Kinji Fukasakun suurelokuvassa Virus. Että lieneekö niin kuin sitten samalla keikalla sitten näytellyt siinä sitten, koska tämä on tosiaan Brian Drenkard Schmidt osa ohjaaja tästä, koska niin kuin se on ollut australialainen ohjaaja, niin onko tästä Australiassa kuvattu? Että siitähän periaatteessa olisi ollut lyhyt hyppäys sitten Viruksen kuvauksiin tai vice versa. Tai sitten mä oon ehkä katsonut vähän liikaa näitä tämmöisiä elokuvia ja tutustunut tämmöisiin elokuvien maailmaan. Mutta tämmöinen pieni fun fact sitten siitä. En tiedä, elokuva näytti tosi tylsältä, vaikka niin tässä sanotaan, että jatkuvana vauhtina valkokankaalla purkautuu. Siis lähinnä puhuvia päitä näytti olevansa. Mutta onneksi nyt on kaksi kappaletta ammattitappajia, niin ei sitten tule aika saakelin pitkäs, kun valkokangas on täynnä sakeli toimintaa. Ja toiminnasta puheen ollen, viimeisenä Tervolan paketissa sitten löytyy tämmönen herkkupallero, johon on pistänyt tämän YouTuben kestävän Super Mario -tarran sitten, Super Mario Smash Fascism -tarran sitten pistän. En tiedä mistä on sen saanut. Joku katsoja varmaan lahjoitti jossain. Olisiko se tullut peräti niiden lehtien mukana, Jari-Pekan? En muista. Mutta any case. Kyseessä on Joe D'Amaton elokuva Crazy Nights, eli pornoa maailman ympäri, yes, pornoa maailman ympäri, ja kohtalaisen harvinainen Magna-filmi on tässä kyseessä kyllä. En ole ikinä nähnyt tätä myydessä, mutta Tervolasta ostiin sitten ihan hyvään asevelihintaan sitten tämä tosiaan Joe D'Amaton elokuva, jossa lukee takakannessa sitten näin, tässä on naisen kuva ja lyhyt lause. Julkea estoton matka mitä ihmeellisimpiin seksiorgioihin. Niin. Tämä on sinänsä kummallinen elokuva, että no jälleen kerran, itse asiassa pyöritin sen tuossa sivusilmällä jälleen kerran, kun työskentelin sillä lailla toiselta monitorilta, niin siis vittu oikeasti, mistä tästä edes lähtee? Joe D'Amato, sehän on tietysti varmaan parhaiten ehkä tunnettu Black Emmanuelle ohjaajana, mutta tämä mies on tehnyt varmaan 300 elokuvaa niin kuin aikanaan, kun se teki ihan vitusti leffoja. Ei nyt ihan niin paljon kuin James Franco, mutta kuitenkin vitusti leffoja. Ja tässä elokuvassa näyttelee, tässä lukee yksi nimi, pääosassa Amanda Lear. Amanda Lear oli siis sen aikainen tämmönen diskokuningatar. Ja porno maailman ympäri piti olla ilmeisesti, tai niin ainakin tälle muijalle oli sanottu, että joo, tästä tulee vitu hyvä komedia. Että sä niinku juonnat tämmösiä niinku, periaatteessa niinku, tämmösiä niinku vitsikkäitä väliintroja tähän komediaan ja näin. Mutta sitten myöhemmin kävi ilmi, että juman kautta tästä on tehtykin pornoelokuva, että haasto oikeuteen nämä elokuvan tekijät. En tiedä voittiko sitten. Ja välillä se lauleskelee tässä disco-biisejä sitten itse asiassa alussa ja lopussa ja sitten jauhaa jotain paskaa. Ja sitten tähän on kummallisia kohtia leikattu niin kuin muka niin kuin Las Vegasissa tapahtuvat pornojuhlat ja New Yorkissa porno, Tukholmassa porno, Tanskassa porno, missä kaikessa on porno. Ja siis mä en niin kuin tajua siis, kenelle tämä on niin kuin suunnattu tämä elokuva niin kuin siis vittu. Siis yksi kohtaus on semmoinen, missä niin kun, tiedätkö, sureva leski menee kuolleen miehensä tykö ja alkaa niin kun, paneen sitä ruumista. Ja sit yksi kohtaus on semmoinen, missä joku pappa se lipo kieltää ja sitten muija vetää niin kun, sitä palleihin niin kun, tiedätkö, semmoisella isolla rautanaulaa. Niin kun, se on niin kun, osa tätä niin kun, tämmöistä SM-leikkiä sitten. Ja sit, oliko siinä joku eläinjuttukin sitten, niin kuin mikä esitettiin semmoisena niin kuin tosi vitsikkäänä asiana. Ja sitten tässä on ihan oikeasti, tässä, siis mä en niin kuin tajua, miten tämä on päässyt Smegma-filmin, Magna-filmin tuotannossa läpi. Nimittäin tässä on ihan hardcore-pornokohtauksia, että sen verran katoin niin kuin
IMDb:stä vai mistä mä katsoin tietoa, niin tästä on kuvattu niin kuin tämä kova versio. Ja onko se sitten niin päässyt käymään, että se kova versio on Suomeenkin levinnyt sitten? Siinä oli kummallinen kohtaus tässä, siinä justiin tässä, missä kielipappaa hakattiin rautanaulalla kasseille, niin siis se oli joku se, vähän niin kuin sumennus olisi ollut. Mutta myöhemmin sitten siinä niin kuin ihan selvästi näkyi, kun näin. Et niin kuin, mä en tiedä, minkälainen versio tämä sitten olisi. Ja sen lisäksi niin kuin puhuttiin, että leikkaamaton versio on 95 minuuttia. Ja tämä versio kestää 95 minuuttia. Sitten siinä jutussa samassa lukessa, sama hengenveto vielä, niin sanottiin, että se on dupattu vain saksaksi ja ranskaksi se leikkaamaton versio. Mutta tässä puhuttiin englantia. Niin olisiko tämä joku kansainvälisesti tosi harvinainen versio, englanninkielinen kova versio sitten tästä Crazy Nights-elokuvasta. En muista sen italiankielistä nimeä, mutta niinku, todellakaan tätä muijaa ei ole tässä elokuvassa, eikä tätäkään muijaa. Nämä on jostain niinku, miesten lehdestä nämä kuvat. Niin jos sä oot vuokrannut tämän, sä tänään niinku, vietetään laatuaikaa, niin kyllä, voin kyllä kertoa, että on saanut pahasti pettyä nimittäin. Siis, niin, tässä oli se kohtaus, missä joku äijä, muija ja äijä on nunnaluostarissa, tai munkkiluostarissa, ja siellä joukko munkkeja katsoo sen sivusta, kun tämä pariskunta duunaa siinä, niin sitten yhtäkkiä tämä päämunkki niistä niin vetää kaavuun sillä, no niin jätkät, alkaa vetää. Sitten ne munkit, siellä tulee varmaan 20 munkkia jonossa, ja ne menee junaa siinä, alkaa vetää sitä. Ne vetää kaikki niin kuin junassa, niin siis huvittava musiikki soi taustalla, niin mä en niinku tajua siis, että sitä niinku kohdeen yleiseen, mutta niinku, okei, ei mun tarvi kaikkea nyt ymmärtääkään sitten kyllä ihan kaikesta. Jesus freaking Christ, kyllä, voi. Give a bit of to me, and I give a bit of to you. Mutta siinä oli Tervolan satsit sitten, ja hei, jos nyt pysytään vielä aiheessa, eli mail call, nimittäin voisi ehkä puhua nimittäin tästä tämmöisestä pienestä herkkupallarosta, kasariklassikko, right. Charlie Sheen, nuori Charlie Sheen näyttelee tässä tämmöistä kostajaa rajan takaa sitten, että se on äijä, jonka semmoinen jengi on tappanut, se on joku Arizonan kaupunki, se on aavikkokaupunki. Sitten outo hahmo palaa avaruudesta, se tulee, että valopaalut tulee ja sitten sinne yhdistyy ja siitä muuttuu tämmöinen ihmeauto. Ja kuinka ollakaan sitten tämä jengi, mikä haastaa ihmisiä siellä tämmöiseen autokisoihin sitten, joka ne aina voittaa, niin sitten tämä ihmeautotyyppi tulee ja alkaa harventaa tätä jengiä sitten pahastikin kyllä. Ihan bonafide kasariklassikko kyllä. Onko tämä maailman paras filmi? Ei todellakaan. Onko tämä parhaiten tehty elokuva? Ei todellakaan. Mutta onko tämä niinku kasarielokuva? Siis niinku sanan varsinaisessa merkityssä kyllä. Tässä on Ozzy Osbourneen musiikkina, Mötley Crüe musiikkina, Billy Idolia musiikkina. Tässä on ehkä niinku siis harvinaisen onnistunut soundtrack, siis jos ei nyt puhuta niin kuin sävelletystä soundtrackista, vaan siis semmoista, mikä käyttää niin kuin rock and roll musiikkia, niin ei nyt kauhean montaa tämmöistä kasari nuorisoelokuvaa, missä olisi nimenomaan tästä niin kuin heavy metal rock and roll soundtrackia, mutta tämä soveltaa sitä musiikkityyliä todella hyvin. Ja mä veikkaan sitä sen takia, että tämä elokuva parhaiten muistetaan kyllä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että siis Charlie Sheen vetää hauskan roolin ja sitten tässä on myös Sherilyn Fenn, Twin Peaksin muija ja helvetin nuorena. Ja sitten erikoismainintana myös Nick Cassavetes, joka on, onko se John Cassavetesin poika, mutta helvetin kova tämmöinen badass jengijohtaja. Ja vieläpä myös Randy Quaid on samassa elokuvassa, näyttelee kaupungin sheriffiä. Ja ei vähäisempänä myös niin kuin sitten itse toi toinen Howard, eli Clint Howard, ei Ron Howard, vaan hänen veljensä Clint Howard näyttelee vähän tämmöistä weasel-äijä. Kaiken kaikkiaan tosi onnistunut elokuva, hyvin kuvattu, siis sillä tämä kuvallinen ilmaisu niin kuin tuo mieleen elävästi niin kuin Mad Maxin, siis Road Warrioria ensimmäisen sitten tuon Mad Max-elokuvan sitten kyllä ihan selvästi, on selvästi katsottu mallia. Harmi kyllä joku yksi tuntäijä kuoli tätä elokuvaa tehdessä, mutta ei ihmekään, tässä on kova meno ja isoja räjähdyskohtauksia kyllä. Ja tämmöinen söpö teinirakkausjuoni siinä sitten, että niin kuin, ei voi olla nauttimatta tästä elokuvan cheeseydistä ja
kasaritunnelmasta, kyllä. Mutta mulla on aikoja ollut sitten tämä Wright VHS sitten, joka tota no, niin, on ollut pitkään vaan merkintänä tuo Fix Colorissa ja Video Spaceissa sitten, että se on leikattu. No, minäpä nyt otin asiakseni sitten selvittää, että mitä tästä on leikattu ja kuinka paljon sitten. Näin tässä filmissä kaksi leikkausta. Ja toinen niistä oli todella nopea. Se on semmoinen flashback-kohtaus, missä tämä Packard, eli Nick Cassavetesin esittämä jengipomo, niin se viiltelee tätä Jakea, mitä näyttelee Charlie Sheen, tätä uutta Jakea näyttelee Charlie Sheen. Anyway, ei mennä siihen nyt tarkemmin, mutta siis se viiltää sitä, että selkään se pahoinpitoinen oli flashbackissa, niin siinä se kohtaus tässä tämä kohtaus loppuu siihen, mutta tässä Blu-rayllä ja sitten suomalaisena DVD:lläkin, joka kans löytyy tietysti hyllyssä, niin siinä se kohtaus jatkuu sillä lailla, että se Packard puukottaa sitä. Se ei niinku viillä, sen lisäksi se puukottaa vielä selkää. Se toinen ei, on tällä niinku irvistää siinä. Se on about 3 sekuntia tämä kohtaus. Eli sen verran oli siitä saksittu. Mutta toinen pidempi kohtaus, mitä tästä VHS:stä on kokonaan saksittu, on se, kun Packard, niin se, sitä Jakein veljeä, niin se lyö suoraan turpaan siellä hampurilaismestan edessä. Niin tässä se lyö vaan yhden kerran ja sitten se kävelee pois siitä, mutta leikkaamattomassa versiossa Packard vetää 2-kertaista turpaa, jolloin tämä jätkä kaatuu ja sitten Packard potkaisee sitä vielä maassa 3 kertaa. Niin Junomedian sällit on ollut sitä mieltä, että tämä on semmoinen kohtaus, mitä lapsille ei kannata näyttää. Lieneekö kyseessä se, että masteri on varmaan Ruotsista tuotu, koska mun tietääkseni tämä oli elokuvissa Suomessa ihan leikkaamattomana sitten, mutta mistä näistä ikinä näistä tiedoista tietää sitten kyllä, mutta semmoinen oli Wrightin taru ja about pikkusen vajaa 20 sekuntia on Wright ja VHS leikattu, niin nyt on tämäkin mysteeri sitten selvitetty. Tässä oli vielä tämä kotimainen Wright DVD, josta on joskus maksettu isojakin hintoja, koska tämä on jokseenkin kysytty DVD aina ollut sitten tämä Future Film Atlantic Film -julkaisu sitten kyllä, joo. Sitten myös tuli postissa tämmönen, oi, Herkku Pallero, Mondo Macabro teki tämmösen Halloween 2023 bundle, jossa oli muun muassa tämä elokuva sitten, tämä Dead Squad, eli Brigade des Mois, eli Brigade of Death. Ranskalainen action-elokuva vuolta, oliks tää nyt 85 tai jotain semmoista, 80-luvun puolivälistä huitteilta sieltä jostain. Ja tässä oli leffa, mitä mä en ole koskaan nähnyt, huolimatta siitä, että mulla on tässä ollut tämä suomalainen Alfa Panoraaman julkaisema VHS. Mutta se syy, minkä takia mä en ole ikinä katsonut tätä VHS, vaikka aihepiiri vaikuttaakin kuumattavalta, ranskalaiset huorokorttelit, kyttä, joka menee kostamaan, paljon väkivaltaa ja näin. Mutta koska tiesin, että tämä on ilmeisesti saksittu jonkun verran tämä suomalainen VHS, niin annoin sitten olla. Mutta ilokseni tuli sitten ilmoitus siellä Mondo Macabrolta, että tämä filmi on sitten tulossa Halloween bundlessa sitten, vaikka se Black Friday bundlessa. Ja tästä siis julkaistiin tämä 4K-versio ja myös pelkkä tavallinen Blu-ray-versio. Oliko se sitten 1000 rajattu se tämä 4K-versio ja se myytiin 1/2 tunnissa loppuun. Meikäläisen numero on tästä Limited Editionista 670 tästä Dead Squadista sitten kyllä. Niin, vihdoinkin sain sitten tilaisuuden katsella tämän kyseisen elokuvan ja kyseessähän on tämmöinen kohtalaisen suoraviivainen kyttä kostaa elokuva, eli on semmoinen kyttä, joka työskentelee täällä niin kuin Vice Squadissa sitten Pariisissa, ja sitten tämmöinen häikäilemätön rikollisjengi sitten, mikä haluaa vähän niin kuin tehdä mainetta itselleen, niin jossain vaiheessa tappaa sitten tämän kyseisen kytän siskon sitten, ja siitähän lähtee tämmöinen koston kierre sitten, että tämä kyttä menee ympäri alamaailmaa ja koittaa selvittää, että kuka saakeli oli se tappaja ja mistä mä löydän sen, vittu mä tapaan sen saatana tällä. Ehkä vähän justiin ranskalaisen tyyliin, ehkä vähän tämmöinen tarpeettoman monimutkainen juoni ja tällainen. Niin kun tulee vähän mieleen tämä Miss Magnum-elokuva, mikä katsottiin
Antti, Antti ja Catchmatchin kanssa tuossa, mä piirailen. Tämä Miss Magnum. Ihan samanlainen idea periaatteessa tässä. Paitsi tässä oli vaan Brigitte Lahaie oli tää kyttä. Samankaltainen niin kuin haahuilu-elokuva tällään, mutta tässä on huomattavasti enemmän actionia, huomattavasti enemmän exploitaatioa kyllä. Niin tämä oli huomattavasti viihdyttävämpi kuin tämä Miss Magnum, joka oli siis kohtalaisen iso pettymys sitten. Mutta Dead Squad, niin hei, siis mä odotin, että okei, tämä on varmaan sleazy ja väkivalta, mutta holy shit, mä olin niin kuin yllättänyt, että oh my god, niin kuin, nyt oli niin kuin balls to the walls, niin kuin rajua tavaraa kyllä. Että, siis ihan, siis menee kyllä ihan niin kuin ranska-exploitaation ihan tuonne kärkikasteihin siis ja okei, okay. Mä mittasin ensinnäkin tämän VHS, niin se oli muistaakseni 83 minuuttia sitten. Ja sitten tämä 4K-versio sitten tässä on 96 minuuttia, 90, vähän vajaa 97 minuuttia. Koska tämä on 24 freimiä sekunnissa tämä 4K, koska se pyörii samaan freimimäärään kuin filmi. Joten mä ensin laskin, että mitä se leikkaamaton versio kestäisi sitten niin kuin pallovideona. Netissä on semmoinen aikalaskuri, millä pystyy laskemaan sen erotuksen. Eli siitä mä päättelin, että se leikkaamaton versio olisi sitten 93 minuuttia pallopituudella sitten. Elikkä siitä, kun elokuvan alkutekstit alkaa ja kun elokuvan lopputekstit loppuu, niin 10 minuuttia lyhyempi kuin tämä olisi pallopituudella. Niin mistä tässä nyt voi olla sitten kyse? Mitä tästä puuttuu? No, mä ajattelin, että tämä on pakko olla jotain puhekohtaista, mutta ei varmaan edes olekaan, koska mä tein tähän Videospaceen, tein listauksen tästä. Myös Brightista löytyy Videospaceissa listaus sitten, että kun menette vähän hakukonetta käyttämään, niin löydätte ne sieltä kyllä. Ja oon pistänyt myös tänne videon kuvaustekstiin suorat linkit näihin, niin voitte itse käydä ihastelemassa tätä. Ihan ensimmäinen kohtaus, ja heti varmaan niin kuin useampi minuutti puuttu siitä, että tämä elokuvan sankari, tämä kyttä, esitellään siinä. Se esittely tapahtuu sillä lailla, että kun kolme huoraa on ammuttu pumppuhaulikolla siellä huorapuistossa, niin se saapuu sinne ruumishuoneelle ja heittää härskiä vitsejä sitten kyttäkavereittensa kanssa tässä tällä. Ja sitten niin kuin näytetään niitä ruumiita todellakin herkuttelemalla näytetään niin kuin lähikuvissa. Ne on aina sillä jotenkin etualalla, kun suolet pihalla se ruumis siinä sillä, että taustalla joku puhuu tälläin, niin sitä olisi vaikea leikata niiden ympäri kyllä niiden kohtauksen. Koko kohtaus puuttuu tästä Suomi-kasetista. Se vähän niin kuin vaikuttaa tarinan kerrontaan, koska se on tärkeä siinä mielessä, että siinä esitellään tämä meidän päähahmo ylipäänsä. En nyt tiedä paljon se oli yksittäinen kohtaus, mutta niin kuin kuitenkin paljon se oli. Sitten siinä on semmoinen kohtaus, missä tämä yksi tämmöinen kusipää, kusimuna parittaja hakkaa yhtä työntekijöistään sitten semmoittaisessa kujalla. Se oli selvästi, se oikein töksähti tässä VHS, kun sitä oli, potkasko se sitä naamaan polvella tai jotain, niin se puuttuu siitä. Paljon vähemmän kuin toi ensimmäinen leikkaus, mutta kuitenkin. Sitten semmoinen kohtaus, missä nämä tämmöiset moottoripyörätappajat, niin pumppuhaulikoineen menee sitten sen kahvilaan sitten, missä ne tässä versiossa ne ampuu, sitä yhtään ja ammutaan päähän ja sitten toista ammutaan mahaan, niin se toinenkin laukaus alkaa, niin kuin sitäkin on lyhennetty, mutta kokonaan puuttuu ne, missä nämä moottoripyöräajat ampuu ne muut kahvilan asiakkaat siellä, niin antaa, pistää kunnolla tulittain siellä, siellä kuolee nainen ja mies ja paari Mikko ainakin, mitä nyt tähän hätään muistaa. Se oli vahvasti leikattu kohtaus kyllä. Sitten sitä kohtausta, missä tämä kytän, tämä sisko, mikä on sen toisen kytän vaimo tai morsian, sitten ne on mennessä naimisiin, kun se on raskaana, niin siinä on semmoinen kohtaus, missä nämä rosvot ampuu sen muijan, niin se sinänsä näytetään, ne ampuu sitä pumppuhaulikolla selkään, mutta se, mitä tästä puuttuu kokonaan, on se, että se ryömii niin kuin verisenä sinne johonkin rappukäytävään, ja sitten tämä yksi äijä tulee ottaa kypärän pois, ja ampuu. Se ei ole niin kuin, se on offscreen se ampuminen ja se on vaan tyly, että niin kuin, en yhtään ihmettänyt miksi se maskeeraus on rujo, että sen niin kuin verisenä tällään, mutta niin kuin se, että se itse kohtaus ei sinänsä ole graafinen, mutta kuitenkin tyly, niin ymmärrän se, miksi se on leikattu kyllä. Sitten ehkäpä niin kuin, ehkäpä niin kuin elokuvan raain kohtaus oli se, kun tämä kytän niin kuin tämä joku semmoinen
Hooger-tyttöystävä sitten, niin tämä rosvo tulee kiduttaa sitä. Kuulostaa, että joo niin, mistä me löydetään se vitu kyttä, niin se alkaa kiduttaa sitä. Niin siis siinä oli se, ensin vetää turpaa ja sen jälkeen se rikkoo pullo ja sitten niin kun, se on niin kun haarat levällään. Sitten se niin kun pitää sitä pulloa niin kun siinä, niin kun, tiedätkö, siellä niin kun, just siellä. Ei niin kuin sinänsä niin kuin viileä tai mitään, mutta kuulostelee sillä. Se on kaikissa brutaaliossaan niin aika raaka kohtaus kyllä ja painostava kohtaus. Kokonaan leikattu pois. Varmaan toista minuuttia helposti puuttu siitä kohtaa kyllä. Sitten semmoinen äijä kuin Fat Louis on tässä yksi tää niitä rosvoista. Niin se sytytetään liekkeihin. Se on kokonaan leikattu. Se kyttä sytyttää sen palaan. Niin se just ja just näkyy, että se hulmahtaa liekkeihin. Ja yhtäkkiä se sitten se kyttä hyppääkin sitä varaston ikkunasta läpi, että se täysin leikattu se palaminen siitä pois. Sitten päästäänkin loppukähyyn siinä, missä tämä meidän kusimuna pahis sitten, se hakkaa tätä päähenkilön tätä toista tyttöystävää siellä ja yrittää uhkailla sitä heittämällä happoa sen naamaan. Se, siinä missä niin kuin töksähtää vähän tarinan kerronnallisesti, koska niin kuin se happopullo yhtäkkiä vaan ilmestyy sinne, millä se pääsee pakoon siinä sitten. Sitten on semmoinen kohtaus, missä tämä tulee pahiksia sinne, tai toisen kilpailevan jengin äijä tulee sinne sen piilopaikkaan sinne, tämä on sitä loppukähyä, niin semmoinen vähän tukevampi äijä tulee sieltä kulman takaa, niin tämä pahis lyö sitä, oliko se joku puukko vai ruuvimeisseli, mitä se lyö sen silmään pystyyn. Tässä jälleen kerran vähän jatkuvuusvirhettä, koska tässä kasetilla kuitenkin, vaikka se on kokonaan leikattu pois, niin näkyy, että se ruumis makaa siellä ruuvimeisseli silmässä, niin se on sinänsä vähän hölmöä ehkä kyllä, mutta yleensä leikkaukset on. Sitten oli myös tämmöinen oikein kunnon tämmöinen splatterikohtaus nimittäin. Siinä oli semmoinen kohtaus, missä tämä pääpahis ottaa lihakirveen ja lyö sen yhden äijän päähän pystyyn. Itse asiassa se on ikuistettu tähän Blu-rayn tänne levylle tai 4K-levyn tähän labeliin sitten tyylikkäästi tämä, missä äijällä on lihakirves ottaessa pystyssä. Että tämmöistä splatter-meininkiäkin tässä kyllä on tässä. Sitten tämä meidän sankari saapuu tänne loppukäypaikalle ja sitten se toisen jengin johtaja tulee portaita alas ja en mä tiedä, oliko se vahinko, mutta se ampuu konepistoolinen. Sitä oli lyhennetty selvästi sitä, se niin kuin veripanoksia roiskuu sen vattasta. Se oli lyhennetty aika perussettiä kyllä. Sitten, okei, paras oli säästetty viimeiseksi tästä leikkaussetistä, nimittäin tässä videokasetilla. Elokuva loppuu siihen, kun tämä hyvis ja muija poistuu autolle sieltä tehtaalta tällä ja sitten Hyvis tekee jotain, se niinku, okei, sori, mun pitäytyy hakea vielä yksi juttu tällä. Se nousee autosta, sit se kävelee autoon takaisin sisään. Okei, siinä ei mitään pointtia. Mutta leikkaamattomassa versiossa, siinä on pitkä pätkä siinä, se menee takaisin tehdashalliin oikeasti. Se menee sinne, se pahis makaa siellä ammuttuna ja tällä, ja sit se onkin vielä elossa. Se on, niin. Se on sieltä, vitun kusipää, tää kyttä tulee sinne. No niin, vittu, mulla on sulle vielä yksi juttu, saatanan kusipää. Se ottaa käsikranaatin ja pistää sen siihen haavoittuneen äijän housuihin. Ja sitten kuuluu puh, sieltä huoneesta ja tälle. Sitten se palaa sinne autolle ja se istuu auto ja se kysyy, hei, ihan kun olin kuuleminaan räjähdyksen. Ei se varmaan mitään ollut. Niin tässä se repliikki oli kanssa, että olin kuuleminaan räjähdyksen. Ei, kuulitko omiasi tällään, niin siis Ei siinä mitään räjähdystä kuulu. Niin kuin, mistä sä puhut? Out of your fucking mind. Mutta siis 10 minuuttia sain tähän niin kuin mahtavaksi leikkaussaldoksi, mikä pistää tämän teloittajat kyllä ihan niin kuin suomalaisten kasettien top leikatuimpiin kyllä. Alfa Pannondraama oli sitten myös vastuussa kannibaalien polttouhreista, jota sitäkin on lyhennetty semmoinen 10 minuuttia, joten hyvää työtä Alfa Pannondraama, se on mahtavaa, että Suomen kansaa on suojeltu aikanaan kyllä. Tosiaan, hei, nää kaikki, mä pistän linkkejä tohon alas kuvaustekstiin, voitte mennä katselemaan sitä videospeistä lisätietoja, jos tää kiinnosti. Ja tämmönen oli videotarkastamo sitten ensimmäinen jakso. Hei, mitä tykkäsit? Pistä kommenttia, jos tuli kysyttävää, pistä kommenttia ja paina ihmeessä tykkää, jos tykkäsit tästä ja toivoisit, että teen lisää sitten. Kiitoksia, että jaksoit katsella ja katso tästä seuraavaksi tämä video sitten. Minä lopetan täältä saraa ja se on seuraavan kertaan. Goodbye, moi!